Tuli tässä joulun kunniaksi ostettua tämmönen 5 € kasinoarpa. Ihan huvin vuoksi, harvemmin mä näitä ostelen. Niin noissa peleissä huomasin, ei ole mitään voittoa. Mutta sitten kun pelastan venttipelin, niin jakajan käsi oli 16. Ja kun mennään alaspäin, niin tohon tuli 18. Eli jonkunnäköinen voitto siitä tuli. Niin mä ajattelin, että varmaan joku 5 €. Kymppi, jos oikein hyvin menee, niin sitten kun raaputti voitto-osuuden, niin sieltä tuli ton verran. 200 €. Mä aina kuvitellut, että näillä ei yli kymppiä voi voittaa, mutta mikäs siinä? Mutta kun taksi alle ja menoksi sitten.